Kiitos ja tervetuloa minunkin puolesta ja katsotaan nyt, mitä uutta voisin teille tuoda tässä esityksessä. Ja ehkä menen vähän lähemmäksi ihan sitä ihmistä ja lähijohtajuutta, mutta toki nämä kaikki ajatukset, niin mitä tässä esitän, niin kaikille johtamisen tasolle menee. Eli miten ehkä tehtäisiin hieman asiakaslähtöisempää työtä, kun johdetaan niitä työntekijöitä. Ja tämän seminaarin teemanahan on yhdenvertaisuus ja osallisuus. Ja täällä on tietysti nämä meillä lainsäädäntö täällä taustalla ja laatusuositukset, jotka periaatteessa luo niitä raameja, tai ei periaatteessa, vaan luovat tietysti raameja sille toiminnalle. Eli kaikki, missä päin tahansa Suomea asuukin, niin nämä iäkkäät ihmiset niin ovat tasa-arvoisia ja yhdenvertaisia lain edessä. Näinhän kaikissa maissa ei ole, että on monia maita, joissa on tietysti eri alueillekin vielä omia lakejansa. Mutta siinähän sitten tietysti eroja tulee, että miten näitä lakia tulkitaan tai miten näitä laatusuosituksia toimeenpannaan, että ei se ole itsestäänselvyys, että yhdenvertaisuus silti toteutuu. Ja täällä RAI-seminaarissa niin teillä tietysti osallistujilla on käytössä se RAI-toimintakyvyn arviointijärjestelmä ja se luo tietysti tietynlaista yhtenäisyyttä siihen, että samanlaisella palvelutarpeen arviointivälineellä arvioidaan sen ikäihmisen palvelun tarvetta. Eli laissa sanotaan, että palvelutarve pitää arvioida monipuolisesti kaikki toimintakyvyn osa-alueet huomioon ottaen ja huomioida myös ympäristö ja muut tekijät ja pitää olla luotettava mittari ja toki muitakin järjestelmiä on. Ja sitten kun mennään niihin eri mittareihin ja aletaan vertailemaan esimerkiksi omaa toimintaa toisen kunnan tai organisaation tai tulevan maakunnan toimintaan, niin helpompaa varmasti on, että meillä on se samanlainen mittari käytössä. Sanotaan, että kun tunnet asiakkaat tai ne asukkaat, niin silloin pääset enemmän siihen yksilölliseen palveluun, eli rutiininomaisista palveluista pystytään tekemään enemmänkin asiakaslähtöisiä palveluita. Ja tämähän on ihan niin kuin kaikella tasolla, ei sen yksittäisen asiakkaan hoidossa, vaan tietysti ihan niille kuntapäättäjillekin, kun tuntee sen oman väestön ja minkälaisia palvelutarpeita sinne tulee, niin minkälaista palvelua täällä tarvitaan, minkälaista osaamista vaatii ja miten näitä palveluja sitten sovitamme yhteen. Mutta sekään ei riitä, että meillä on se luotettava mittari käytössä, vaan johtajan tehtävänä on toki huolehtia siitä, että niitä mittareita osataan käyttää, tiedetään mihin käyttötarkoitukseen, mikin mittari sopii ja ennen kaikkea se, miten se palvelutarpeen arviointi sitten tehdään. Toinen tärkeä asia on se, että tieto on sellaisissa käsissä, että sitä osataan tulkita ja sitä osataan hyödyntää. Me saadaan, paljon on kouluttanut RAIta ja siellä kun käydään läpi, niin monesti vaan juututaan siihen, että minkä takia tämän toimintakyvyn mittarin numero on 3 tai 4 ja mitä se sitten käytännössä tarkoittaa, niin voi tarkoittaakin ihan erilaista eri asiakkaiden kohdalla. Ja silloin pitää aina mennä sinne alkujuurille ja selvittää se, että mitä se tarkoittaa. Toinen on myös sellainen asia, joka on tullut esille, että työntekijät sanoo, että kyllä me ymmärretään, mistä tämä numero tulee ja mitä se tarkoittaa, mutta sitten kun se menee ylemmäksi sinne ylemmälle johtoon tai ihan sinne kuntapäättäjille saakka, niin ne ei tiedä, mitä niiden numeroiden takana on. Eli on kauhean tärkeää tietysti se, että joka tasolla, missä näitä tuloksia tulkitaan, niin myös osataan tulkita ja tulkitaan niitä oikein ja pyydetään siihen tulkintaan sitten apua. No, sanoin, että arviointi pitää osata tehdä ja tämä on viime vanhuspalvelulain seurannasta tulos kotihoidon toimintayksiköissä, miten he arvioivat siellä nämä kyselyyn vastanneet, miten osataan tätä toimintakykyä arvioida.
Tämä toimintakysely nyt tulee uudestaan toukokuussa. Ja toki itse mielenkiinnolla sitten odotan, mitä vastauksia saadaan ja minkälaiselta nämä pylväät ehkä näyttää. Eli parantamisen varaa tässä toimintakyvyn arvioinnin osaamisessa varmasti on. Ja sinänsä minusta ilahduttavaa, että täällä on varmaan aika rehellisesti vastattu, että ei ole haluttukaan sanoa, että kaikki hoituu hyvin, vaan on itsekin huomattu, että koulutuksen tarvetta tässä arvioinnissa täytyy vielä tehdä. No, johtajan tehtävänä on luoda se asiakaslähtöinen ja osallistava hoito, hoiva, palvelu, kulttuuri sinne. Ja sanotaan, että tapa, jolla koko sitä organisaatiota johdetaan, niin vaikuttaa sen asiakaslähtöisyyden kehittymiseen. Eli se menee ihan sieltä ylhäältä alas ja alhaalta ylös, eli kaikki on osallisena tämän luomisessa, mutta vaatii, että johto tekee niitä suuntia, pelisääntöjä ja on itse sitoutunut ja esimerkkinä. Eli myös ne hallinnolliset käytännöt välittyvät siihen asiakkaiden arvostamiseen ja näkemysten huomioon ottamiseen. No, mitä se asiakas sitten tarvitsee ja mitä me sitten tarjoamme? Ja sanotaan, että asiakkaat odottaa tasapuolisuutta, mutta toisaalta he toivovat yksilöllisyyttä. Ja Matti Mäkelä varmaan tänään omassa esityksessä ehkä tuo esille, ja täälläkin se on niin kuin tullut, että onko se palveluita, joita ne asiakkaat tarvitsee, vai mitä on se tarve, mitä he tarvitsevat, ja mitä me sitten voimme tarjota. Tuolla on tietysti ihan erinäköisiä, että jos me halutaan, että ihmiset syö, niin se voi olla se hyvin terveellinen ja niukka ruokavalio, ja toiset haluaisikin syödä kakkua ja pullaa, ja musta tuntuu, että mä oon aina se niuhari meidän perheessä, joka heti sanoo, että tämä on epäterveellistä, ja tällä hetkellä mulla on sellainen tansanialainen poika, ja mun avomies ostaa vaan lihapiirakoita ja munkkeja, ja sitten mä sanon, että täytyy myös kunnon ruokaa syödä ja perunaa. Eli mikä se on sitten kenenkin tarve. Tai haluammeko sitten liikkua mieluummin jollain muulla kulkupelillä kuin rollaattorilla. Ja täällä tuli musta hyvin jo esille se, että on näitä, oliko se menokaveri. Eli voidaan valita ehkä se bussi mieluummin kuin taksi. Mun sisko oli CP-vammainen ja hän halusi paljon itse liikkua. Ja hän halusi bussilipun tai halusi käyttää bussia, mutta hänelle aina tarjottiin vain taksiseteleitä. Ja hän kävi tästä pitkää vääntöä, että hän ei halua taksiseteleitä. Jos te haluatte jotain hänelle tarjota, niin antakaa bussikortti. Mutta siihen aikaan se ei ollut mahdollista. Hän sen itse sitten maksoi. Eli työntekijöiden näkökulmasta voi välillä nämä toiveet ja odotukset tuntuu aika kohtuuttomilta vaatimuksilta, mutta todellisuudessa vaatiiko niihin vastaaminen muuta kuin tapaa ajatella toisin? Et onko meidän iäkkäiden ihmisten toiveet ja odotukset niin suuria, ettei niitä aina voida niihin vastata? Mä oon itse monta vuotta työskentelin kotisairaanhoidossa ja toki aina löytyi niitä asiakkaita, joilla oli kaikenlaisia vaatimuksia ja halusivat mitä erilaisempia palveluksia, ja siihen aikaan oli erilaisia kauppoja, eli leipä piti ostaa Elannosta ja torilta käydä hakemassa kalaa ja sitten maito haettiin jostain muualta. Mutta uskoisin, että suurin osa iäkkäistä ihmisistä tyytyy suht vähäisiin palveluihin, mutta että heidän ne toiveet ja odotukset ja tarpeet tulisivat kohdatuksi ja he tulisivat kuulluksi, niin se on niin kuin se tärkeimpi asia. Eli ihmiset voi halua saunahetkiä, puhtautta ja sellaista yhdessäoloa, me tarvitaan suihkutusta. Kylläisyyden tunnetta, mielihyvää, sosiaalista kanssakäymistä, joka liittyy ruokailuun, niin tulee se ateriapalvelu tai menumaatti. Mä oon itse aina ollut jotenkin sellainen ihminen, että mä en ole koskaan halunnut syödä yksin. Tokihan mä sitäkin joudun tekemään, mutta mä haluan mieluummin, että on seuraa. Ja mä en usko, että vanhana ihmisenä mua paljon lohduttaa, että mulle tulee se ateriapalvelu tai se menumaatti, jos mulla ei ole ketään, kenen kanssa mä jaan sitä ruokahetkeä.
Sitten myös oma isäni, joka on iäkäs ja hänellä on tietysti sairauksia, niin hänellä suurin pelko on se, että tuleeko kipuja. Eli hän ei pelkää itse sairautta eikä välttämättä kuolemaakaan ja tietää, että kun ikä on jo yli 90, niin terveyskin menee alaspäin. Mutta kuka sitten hoitaa, jos hän saa kipuja? Eli hän tarvitsee sitä pelon hälventämistä. Itse tällä hetkellä jakaa lääkkeet, mutta ei hän halua ehkä sitä lääkepalvelua sieltä apteekin koneellisesta lääkejaosta, vaan hän haluaisi ehkä ihmisen, joka on siinä mukana ja tukee häntä siinä lääkityksessä. Sitten tuolla viimeisenä on tuo yksilöllisyyttä, kohtaamista ja kuulluksi tulemista. Niin minkälaista palvelua me siihen tarjoamme? Eli ulkoistetaanko se vai onko se siinä esimerkiksi kotihoidon käynnillä, niin tämä palvelu jotenkin tarjolla? Onko meillä sen verran aikaa, että me ihan oikeasti kohdataan ja kuullaan se ihminen? Mun pojalla oli mun omasta mielestä äärettömän ärsyttävä tapa pienenä. Hän halusi äidin huomioon, tietysti monta lasta ja sitten oli aina kiire, niin hän tuli ja otti leuasta kiinni ja käänsi pään ja halusi katsekontaktin. Hän teki kuulemma sitä päiväkodissa hoitajillekin, että hän halusi tulla kohdatuksi ja tulla kuulluksi. Tässä on sitten Asla-tutkimuksesta. Asla-tutkimus tehtiin, tämä luntata täältä, niin 2015 ja 2016, ja siinä oli mukana lähes 3000 asiakasta ja yli 2000 omaista ja yli 8000 omaishoitajaa 300 koti- ja ympärivuorokautisen hoidon yksiköstä. Ja tässä on yksi kysymys, mitä siellä kysyttiin, että onko mahdollisuus osallistua oman hoitonsa suunnitteluun tarvittaessa omaisten tai läheisten tukemana. Ja näette siellä, että täällä alhaalla menee nämä muistiongelmat, että vähän tai ei lainkaan muistiongelmia, keskivaikeita muistiongelmia tai vaikeita tai erittäin vaikeita muistiongelmia. Ja näiden asiakkaiden kohdalla, joilla oli näitä vaikeita muistiongelmia, niin joko omaiset tai omahoitajat vastasivat. Kotihoidossa enemmän myös ne asiakkaat kokivat, joilla ei ollut mitään muistiongelmia, että he ovat enemmän mukana hoidon suunnittelussa, 80% heistä koki, että ovat. Ja ympärivuorokautisessa hoidossa tämä sama asiakasryhmä, niin 60%. Ja joissakin muissakin on tullut, että heti kun siirrytään ympärivuorokautiseen hoitoon, niin jotenkin se osallistuminen tipahtaa. Että mistä se johtuu, nämä ihmiset kuitenkaan, heillä ei ole muistiongelmia, että minkä takia käy näin. No sitten halutaanko, että hyvä tulos on 80%, pitäisikö täällä 100, jos ei ole muistiongelmia tai on vähän. Eli jokainen voi sitä tietysti miettiä. Sitten kun tämä on RAI-seminaari, niin miten sitten, näkyykö RAIssa ylipäätänsä tämä asiakkaan läsnäolo? Ja ensinnäkin niin voi ajatella, että periaatteessa silloin kun RAI-arviointia tehdään, niin sehän pitäisi läpi matkan myös näkyä se asiakkaan ääni ja kuulla siihen. Eli joka kysymyksen kohdalla melkeinpä, niin voi siltä asiakkaalta kysyä tai havainnoida tai hänen kanssaan keskustella, tai jos ei se asiakas pysty, niin omaisen läheisen kanssa. Mutta miten se sitten siellä käytännössä toteutuu? Mulla on valitettavasti vain yksi omakohtainen kokemus RAI-arvioinnista, kun se tehtiin mun äidille. Mun äiti kuitenkin oli ihan kognitiivisesti, ei ollut mitään häiriöitä. Hänellä oli kuulo huono, että oli kuulolaite. Ja puolessa välissä RAI-arviointia huomattiin, että eihän hänellä ole edes kuulolaitetta korvassa. Ja se hoitaja kysyi multa. Ja kivutkin esimerkiksi kysyttiin, no varmaan on kipuja, kun menee kipulääkkeitä. Ja mä aina sanoin, että hei, voit kysyä äidiltä, niin hän istuu tässä. Että kyllä niin toivoisin tietysti, että ei varmasti kaikissa kohdissa me näin huonosti, mutta että
silti varmasti tähänkin asiaan kannattaa kiinnittää huomiota. Että kuinka paljon me osallistamme näitä iäkkäitä ihmisiä, kuinka paljon me lisäämme sitä osallisuutta tai rajoitammeko sitä osallisuutta. No RAIssa tietysti näkyy se ihmisen toimintakyky ja voimavarat ja se läsnäolo sitä kautta, mutta sitten ihan sitä, että miten se ihminen itse on mukana, niin voidaan ehkä ajatella, että onko se asiakas osallistunut omaan arviointinsa. Tässä näette trendin, joka on tietysti hyvä, että on ylöspäin, eli ollaan menty sieltä esimerkiksi tehostetusta palveluasumista, joka on alle 40%, niin sinne yli 60%, ja kotihoito ja tavallinen palveluasuminen sinne 70%. Ja monestihan tämä on, että kun siellä on se ruksi, että onko osallistunut, niin se on vaan jäänyt sitten sieltä ruksi täyttämättä. Mutta kun ajatellaan sit sitä johtajuutta, niin kysyisin myös sitä, että miten se sitten on näkynyt, jos se ruksi on siinä, että asiakas on osallistunut, niin yhdessä keskustellen, miten se tulee ilmi ja miten sitä osallisuutta voitaisiin vielä enemmän kannustaa. Tässä on sitten sama sen mukaan, että onko asiakkaalla ollut muistiongelmia vai ei, ja näette siitä, että tuolla alhaalla on noi ei ole muistiongelmia, niin enemmän ihmiset ovat tietysti mukana olleet tässä arvioinnissa, ja sitten kun kognitio alkaa olla huono, niin sitten tietysti niin varmaan läheisetkin korvaa tätä asiakkaan näkemystä, eli he voivat olla niitä tai sanomassa, mitä läheinen ehkä pystyy tai ei pysty, jos hän ei itse kykene. Sitten täällä on myös sitä lääketieteellistä hoitoa koskevia toiveita, ja tässä on vielä uudestaan tuo, onko asiakas osallistunut arviointiin. Ja näette, eli tämä asiakkaan osallistuminen arviointiin on siis noussut huimasti, mutta vielä näitä asiakkaan omia toiveita ei paljon juuri näy. Ja tämä on kotihoidon RAI-tietokannasta otettu. Ja mä koulutin tuolla myös noissa ympärivuorokautisen hoivan yksiköissä tällaista elämän loppuvaiheen hoitoa, ja siellä kysyttiin se, että onko keskusteltu elämän loppuvaiheen hoidosta, onko hoitotahtoa ja niin edespäin, ja työntekijät kävi niitä läpi asukkaiden kanssa, ja he usein sanovat, että nämä asiat olisi pitänyt jo selvittää siellä kotihoidossa, koska meillä on niin huonokuntoisia asukkaita täällä ympärivuorokautisessa hoidossa, että ne toiveet tulisivat enemmän selville. Eli tämä on varmaan sellainen myös, että jota ihan tarvitsee työntekijöidenkin rohkaistua ja keskustella asiakkaiden kanssa myös näistä asioista, eli saataisiin heidän toiveensa selville. Ja tähän on sinänsä se koulutus opetti paljon itseäni, se elämän loppuvaiheen koulutus, ja omiin vanhempiinkin testasin niitä ajatuksia. Mutta mikä sieltä jäi, niin oli se, että sellainen aktiivinen kuuntelu ja tietty tilanneherkkyys on se, joka auttaa. Ja siellä yksi nuori hoitaja tuli sitten sanomaan, että hänestä oli ihanaa, että hän kuuli, että joku asiakas sanoi, että liittyy tietysti siihen, että pelottaako kuolema ja kuolemiseen liittyviä asioita, niin se sanoi, että hän ei ollut koskaan kuullut siitä omasta asukkaastaan, että se olisi puhunut kuolemasta mitään. Mutta sen koulutuksen jälkeen hän oppi kuulemaan ja tarttumaan tilaisuuksiin, että asukas saattoi vaikka suihkussa viitata jotenkin, että joku hänen ystävänsä on kuollut tai että hänkin varmaan tästä kuolee tai joku muu. Ja silloin on sanottu, että siihen puutu ja kysy, pelottaako tai haluatko jutella tai keskustella. Mutta tämä käy ihan kaikkiin muihinkin. Et kun herkällä korvalla kuuntelee ja haluaa kuulla, niin voi kuulla jotain sellaista, jota ei siinä kiireessä ja työntouhussa kuulekaan. Sitten RAIssa on myös tämä hoidon tavoite saavutettu. Eli mikä tahansa tavoite, joka on saavutettu 90 vuorokauden aikana. Ja tämähän ei nyt varsinaisesti sano, että tämä olisi sen asiakkaan tavoite, vaan hoidon
tavoite ja kuka sen on sitten määritellyt ja asettanut, niin se on toinen kysymys. Ja näette, että siellä liikutaan noin 70% tienoilla ja sillä ei ole merkitystä, onko muistiongelmia vai ei. Mutta raitakin kehitetään tietysti koko aika eteenpäin ja siellä on, ymmärsin jo nyt näitä, että mikä onkin sen asiakkaiden edellisessä RAI-arvioinnissa asettamat omat tavoitteet ja onko ne toteutunut. Ja tämähän on nyt sitten sitä, mitä saadaan sitä asiakaslähtöistä ja osallistavaa tietoa siihen. Ja tämä on varmasti mielenkiintoinen seurannan kohde. Eli asiakaslähtöisyydellä on monia rakennuspuita ja mitä me voidaan täältä tietysti RAIlta antaa, niin on ne ymmärrys sen ehkä asiakkaan niistä tarpeista, toimintakyvyistä, voimavaroista ja voidaan saada sitä tietoa, jota voidaan sitten vertailla siellä organisaatiossa ja ylemmällä tasolla ja mitata laatua ja myös katsoa sen yksittäisen asiakkaan kohdalla, onko ne palvelut ja ne tavoitteet, mitä on asetettu sinne asiakkaan hoito- ja palvelusuunnitelmaan, niin saavutettu. Mutta mitä sitten jää vielä sille johtajille ja kaikille tietysti työntekijöille ja organisaatiolle, niin on luoda se arvoperusta, minkälaisena me nähdään se asiakas, onko se tasavertainen kumppani, onko se toimija, otetaanko hänet aidosti huomioon, kuullaanko häntä. Vai miten me luodaan se ympäristö ja se oikeastaan vaatii siihen, että kun tehdään ihan niitä RAI-arviointia, niin ehditään pysähtymään ja keskustelemaan siellä yksikössä yhdessä, mitä tämä tarkoittaa ja minkälaisia, miten me ollaan tämä asiakas kohdattu ja miten me ollaan se otettu huomioon ja miten nämä toiveet, että se asiakas olisi saanut sen oman näköisensä elämän, niin me ollaan mahdollistettu, niin se vaatii sitä yhteistä keskustelua ja yhteistä pohdintaa, eli se ei synny siellä yksin, vaan yhdessä. Ja siinä tietysti johtajien tehtävänä on mahdollistaa se aika ja se yhteinen tila ja yhteinen toiminta, mutta kaikki toki ovat sitten, tai kaikilla on se vastuu, että he osallistuvat siihen yhdessä. Mutta ei muuta kuin kiitos ja kyllä tännekin kevät vielä tulee, ainakin itse uskon niin.